Joo, hyvää iltapäivää kaikille minunkin puolestani. Mukava, että täällä on vielä paljon ihmisiä paikalla. Ja nyt mun puheenvuoron aiheena on muistisairauksien ehkäisy. Aloitetaan vähän siitä, että minkälainen haaste muistisairaudet on nykyisin. Sen jälkeen käydään vähän läpi, että mitä tunnetaan riskitekijöistä ja suojatekijöistä. Ja sitten mitä interventiotutkimukset ovat näyttäneet. Ja kerron erityisesti tästä meidän Finger-tutkimuksesta, joka on tämmöinen ensimmäinen laaja ja monitahoinen interventiotutkimus. Ja sitten muutama sana tulevaisuudesta. Muistisairauksia sairastavia on arvioitu olevan tällä hetkellä maailmassa noin 47 miljoonaa. Ja ihan jos mietitään ihan ikääntyneiden määrän kasvua, niin on arvioitu, että tämä muistisairauksia sairastavien määrä nousee aika voimakkaasti. Vuonna 2050 olisi noin 131 miljoonaa henkilöä, jolla on muistisairaus. Senkin tyyppisiä arvioita on sitten esitetty, että jos me jollain tavalla onnistuttaisiin siirtämään muistisairauksien alkua 5 vuotta myöhemmäksi, eli käytännössä sitten se sairastumisaika olisi pikkasen lyhempi siellä elämän loppupäässä, niin tällä olisi tosi iso vaikutus siihen, kuinka paljon näitä muistisairauksia sairastavia olisi. Että esiintyvyys voisi olla jopa puolet tuota ennustettua pienempi, jos me osattaisiin lykätä sitä sairauden alkua. No, Suomessa arviot tähän vaihtelee. Arvioidaan, että vuosittain noin 14,500 henkilöä sairastuisi etenevään muistisairauteen. Ja keskimäärin ehkä olisi noin 150 000 henkilöä, jolla on joku muistisairaus. Tuon keskivaikean ja vaikean muistisairauden noin 115 000, sitä on arvioitu tämänhetkisen ikärakenteen ja sitten näiden vähän jo vanhojen esiintyvyystutkimusten perusteella. Lievästä muistisairaudesta meillä ei kauhean hyvää käsitystä edes ole, mutta vähintään toi 35 000 henkilöä, jolla se olisi. Ja sitten vähintään 120 000 henkilöä, jolla on lievä kognitiivinen heikentymä. Tämä tarkoittaa sitä, että heillä on jonkinlaisia muistivaikeuksia. Ne ei ole niin vakavia, että puhuttaisiin ihan dementiatasoisesta muistisairaudesta, mutta se on riskitila. Osalle heistä kehittyy muistisairaus, osalle ei. Suomen ennusteet tulevaisuudesta on tämän näköisiä. Ihan jo 5 vuodessa tuo keskivaikea ja vaikea muistisairautta sairastavien määrä. Siihen tulee noin 15 000 henkilöä lisää, eli vuonna 2020 olisi noin 130 000 keskivaikea ja vaikea muistisairautta sairastavaa. No, mitä me sitten tiedetään riskitekijöistä? Mihin meidän pitäisi puuttua, jos haluttaisiin myöhentää muistisairauksien alkua tai kokonaan jopa ehkäistä. Aika pitkään tiedettiin, että ikä vaikuttaa ja sukurasite vaikuttaa. Mutta nyt oikeastaan sanotaanko, että 20 vuotta on ollut semmoisia tutkimuksia, joissa on sit ollut jo vähän seuranta-aikaa ja on pystytty löytämään semmoisia riskitekijöitä, joihin ehkä voitaisiin vaikuttaakin. Riskitekijöitä, kun mietitään, niin täytyy muistaa, että muistisairaudet kehittyy aika pitkän ajan kuluessa. On havaittu, että aivoista löytyy näitä tyypillisiä muutoksia, amyloidiplakkeja, neurofibrillivyyhtejä parikymmentä vuotta ennen kuin on yhtään oiretta. Eli tavallaan sairauden kehittyminen on hyvin, hyvin pitkä prosessi, joten silloin voi ajatella, että riskitekijätkin on tärkeitä, ei vain silloin, kun ollaan vanhoja, vaan jo silloin paljon aikaisemmin, keski-iässä tai jopa aikaisemmin. Ja voi olla, että riskitekijöillä on erilainen merkitys elämän eri vaiheissa. Semmoinen elämänkaari näkökulma on tässä tutkimuksessa tärkeää. No, tähän on listattu, mitä on löydetty tämmöisistä Alzheimerin taudin riskitekijöitä ja suojatekijöitä selvittävistä tutkimuksista. Nämä on havainnoivia tutkimuksia, eli käytännössä on esimerkiksi verrattu henkilöitä, joilla on korkea verenpaine tai ei ole korkea verenpainetta, ja katsottu, että kehittyykö heille myöhemmin muistisairaus. Kun katsotaan tätä riskitekijälistaa, niin siellä on aika paljon tuttuja asioita, mitä löytyy ihan sydän- ja verisuonisairauksien taustalta. Se täytyy verenpainetta, kolesterolia, ylipainoa, tupakkaa. Noin, mitkä on tuossa vihreällä värillä merkitty, niin ne on niitä tekijöitä, joista se tutkimusnäyttö on vähän vahvempaa. Ja sitten nuo mustalla olevat, niin niistä se ehkä on vähän vähäisempää vielä toistaiseksi. Tuolta löytyy vihreällä merkittynä tämä masennus, mistä edellisessä puheenvuorossa olikin jo kattavasti.
univaikeuksista on muutamia tutkimuksia, pientä näyttöä, että ne olisi, mutta semmoisia kovin isoa näyttöä tältä puolelta vielä ei ole, se on vähän uudempi tutkimuksen ala. Se mikä on mukavaa, että tuo suojatekijälista on myös aika pitkä ja sinne löytyy uusia asioita, kun tutkimustieto karttuu. Sieltä löytyy liikuntaa, sieltä löytyy erilaista aktiivista elämäntapaa, terveellistä ruokavaliota. Et jotain voisi ainakin ajatella, että näihin kun vaikuttaa, niin voitaisiin jotain saada aikaiseksi. No, kuinka paljon sitten Alzheimerin tautia tai muistisairauksia voitaisiin ehkäistä? Tämä on sellainen harjoitus, joka on tehty sillä tavalla, että on katsottu toisaalta näiden yksittäisten tekijöiden riskisuhteita ja toisaalta sitten sitä, että kuinka yleisiä nämä tekijät on maailmassa. Ja on arvioitu, että jos tässä listassa näkyvään 7 riskitekijään pystyttäisiin vaikuttamaan, tai että niiden osuus olisi noin 30% muistisairauksista tai Alzheimerin taudista. Ja on myös arvioitu, että jos 20% pystyttäisiin vähentämään kaikkia näitä riskitekijöitä, niin vuoteen 2050 mennessä 15% Alzheimerin taudista voitaisiin ehkäistä. Näitä arvioita on esitetty monenlaisia. Tämä on yksi niistä. No, kun mietitään riskitekijöitä, niin niissähän tapahtuu ajan mittaan muutoksia monestakin syystä. Nämä on suomalaisia kuvia Suomesta. Kun katsotaan 70-60-luvulta, niin onhan meillä tapahtunut paljon positiivista kehitystä. Kolesterolitasot on tullut alaspäin ja verenpaineet on tullut alaspäin. Mutta sitten on tapahtunut myös muutoksia vähän huonompaan suuntaan. Painoindeksi on hiipinyt ylöspäin ja alkoholin kulutus noussut siitä, mitä se on ollut tuolla 70-luvulla. Et jos mietitään, että on monta riskitekijää taustalla, niin mikä se sitten on se vaikutus? Mitä tapahtuu muistisairauksille, kun nämä riskitekijät menee tällä tavalla? Sitä aika huonosti tiedetään. Ihan muutamia tutkimuksia on maailmassa, jossa on pystytty kahdessa eri aikapisteessä katsomaan, että onko nyt muistisairauksien ilmaantuvuus lisääntynyt tai vähentynyt. Muutamista tutkimuksista on havaittu, että ikävakioitu esiintyvyys tai ilmaantuvuus olisi itse asiassa vähän laskenut. Tämmöisiä on muun muassa USA:sta, Englannista, Rotterdamista, Tukholmasta. Tässä kuviossa näkyy tuo Englannin CIFAS-tutkimuksen tulokset, jossa nähdään, että tässä on 20 vuotta ollut näiden arviointikertojen väli, ja nähdään tällä jälkimmäisellä kerralla, joka siis oli nyt 2010-luvulla, niin on ollut vähän ikävakiointu esiintyvyys on ollut pikkasen pienempi. Se ei tarkoita sitä, että muistisairauksia olisi tullut vähemmän, koska ikääntyneitä on kuitenkin ollut enemmän, niin muistisairauksien kokonaismäärä on kyllä lisääntynyt, mutta vähän maltillisemmin kuin mitä ehkä olisi ennustettu. Sitten on spekuloitu, että mikä tässä taustalla nyt sitten voisi olla. Ehkä parempi koulutus, myönteiset elintapamuutokset, se, että vaskulaaririskitekijät on paremmin hallinnassa kuin 20 vuotta aikaisemmin. Kuitenkin on sitten toisia tutkimuksia, joissa tätä samaa trendiä ei ole havaittu. Minusta on erityisesti kiinnostavaa se, että Tukholmassa havaittiin, mutta sitten taas Uumaja ja Göteborgin alueella ei. Että tavallaan elintavat voi olla hyvinkin erilaisia, tai nämä taustatekijät pienillä, tai tavallaan samankin maan sisällä voi olla erityyppisiä riskitekijäprofiileja. Tällä alueella ehdottomasti tarvittaisiin lisää selvityksiä. Suomesta meillä ei sen tyyppistä aineistoa ole olemassa, että olisi pystytty seuraamaan aikasarjoina sekä riskitekijöitä että sitten muistisairauksien ilmaantuvuutta. No, noi havainnoivat tutkimukset on yksi asia, mutta sitten, että saataisiin sellaista vankkaa näyttöä siitä, että kun aktiivisesti muutetaan jotakin riskitekijää, niin mitä tapahtuu, niin sitä varten tarvitaan satunnaistettuja ja kontrolloituja tutkimuksia. Niitä on ollut varsin vähän. Yksittäisiä tutkimuksia on ollut. Ne on ollut esimerkiksi verenpainelääketutkimuksia tai sitten semmoisia, joissa on käytetty näitä tällä hetkellä käytössä olevia muistisairauksien oireenmukaisia lääkkeitä, niin niillä on katsottu, että voiko niillä ehkäistä, mutta ei oikeastaan ole nähty mitään semmoista erityisen positiivista täällä. Nyt kun mietitään, että näitä riskitekijöitä kuitenkin on aika paljon, niin varmaan se tehokkain interventio voisi kuitenkin olla sellainen, jossa yritetään vaikuttaa moneen riskitekijään samanaikaisesti. Ja se on se asia, mikä meillä myös meidän Finger-tutkimuksessa on ollut oikeastaan se tausta-ajatus, ja menkin sitten siihen, seuraavaksi siihen
mitä Finger-tutkimus on tästä, mitä me siinä olemme tehneet. Eli Finger on muistitoimintojen heikentymisen ehkäisytutkimus. Tässä on ollut tavoitteena ehkäistä muistitoimintojen heikentymistä monimuotoisella elintapainterventiolla korkeariskihenkilöillä. Se interventio on ollut aika pitkä, se on kestänyt 2 vuotta, ja siinä on ollut 4 eri komponenttia. Ravitsemusneuvontaa, liikuntaa, kognitiivista harjoittelua, josta äsken näitte sen pienen esimerkin, ja sitten tämmöistä tehostettua riskitekijöiden seurantaa. Finger-tutkimus on toteutettu 6 eri paikkakunnalla Suomessa. Mukana on 1260 osallistujaa. Keski-ikäisenä tutkimuksen alussa oli 69 vuotta. Ja tutkittavat tosiaan ihan randomoitiin, satunnaistettiin 2 yhtä suureen ryhmään. Tähän tutkimukseen kutsuttiin sellaisia henkilöitä, jotka on aikaisemmin osallistunut meidän johonkin väestötutkimukseen, FinRiski-tutkimukseen tai semmoiseen D2D-tutkimukseen. Ja tällä tavalla meillä on näistä tutkittavista myös taustatietoja käytössä, mikä on aika harvinaista tämmöisissä satunnaistetuissa trialissa. Ja tutkimukseen valittiin henkilöitä, joilla oli kohonnut riski muistisairauksiin, käytännössä niin, että heillä oli jotain tämmöisiä elintapariskitekijöitä, ja sitten toisaalta niin, että he sai CERAD-testissä semmoisia ikätasoisia keskimääräisiä pisteitä. He ei saaneet ihan maksimipisteitä siinä, mutta toisaalta heillä ei myöskään ollut muistisairautta. Tutkimus käynnistyi vuonna 2009, ja aktiivinen interventiojakso päättyi 2014 alussa, ja tällä hetkellä meillä on seurantajakson käynnit meneillään. 2 vuotta on toki lyhyt aika, kun puhutaan muistisairauksien ilmaantuvuudesta, niin sen takia tarvitaan pidempää seurantaa, että sitä asiaa voidaan selvittää. No, tässä näkyy vähän tätä interventioaikataulua. Nämä kaikki 4 komponenttia, näistä on ollut sekä ryhmätapaamisia että yksilötapaamisia. Tämä liikuntaharjoittelu sekä tämä kognitiivinen harjoittelu on ollut luonteeltaan sillä tavalla eteneviä, että mitä paremmin pärjäät, sitä enemmän tulee vastusta tai vaativuustasoa, että se on ollut riittävän sitten haastavaa koko ajan. Ja ammattilainen on vetänyt näitä kaikkia komponentteja. Ajattelin, että se on tosi tärkeää, että pystytään toisaalta myös ottamaan huomioon näiden henkilöiden erilaiset lähtötasot ja taustalla olevat sairaudet ja niiden tuomat rajoitteet ja tämän tyyppiset asiat. Tämä meidän kontrolliryhmä kävi myös monia kertoja mittauksissa, ja hekin sai palautettaan verenpaineestaan, kolesterolistaan tai näin, että se oli enemmän kuin ihan pelkkä placebo tämä kontrolliryhmän saama interventio. No, tässä on tämän tutkimuksen 2 vuoden päätulos, joka tuossa keväällä julkistettiin. Me havaittiin, että molemmissa ryhmissä tämä kognitiivinen suoriutuminen itse asiassa tästä alkutilanteesta tuonne 2 vuoden tilanteeseen meni ylöspäin, mutta merkittävästi enemmän tässä interventioryhmässä kuin tässä kontrolliryhmässä. Ja se oli kyllä ihan meille hieno löydös, ja sitä paljon saatiin sitä huomiota myös tämän ohjelta. Tämä on ensimmäinen kerta, kun tämmöistä on pystytty näyttämään, että aktiivisella interventiolla voidaan jotakin tälle kognitiolle tehdä. Tässä me katsottiin sekä tämmöistä kognitiivisen suoriutumista, tämmöistä kokonaismuuttuja, että sitten vähän erikseen eri kognition osa-alueita. Ja me nähtiin tämä muutos tai tämä intervention teho niin toiminnanohjauksen osalla kuin tietojen käsittelyn nopeuden osalta. Ja sitten myös kun muistia katsottiin, niin erityisesti niiden vaativampien muistitehtävien osalta. No, sitten kun käännettiin tämä asia vähän toisinpäin, meidän tutkittavista noin 27% oli sellaisia, jolla sitten 2 vuoden kohdalla se kognitiivinen toiminta oli huonompaa, että oli tapahtunut laskua. Me katsottiin sitä riskiä siihen kognitiivisen toiminnan laskuun. Ja se riski siihen laskuun oli suurempi siinä kontrolliryhmässä. Eli näinkin päin katsottuna se interventio oli tehokas. Ja tämä huomattiin sekä sen kognition tämmöisen kokonaismuuttujan osalta, että sitten näiden eri kognitiivisen toiminnan osa-alueiden osalta toiminnanohjauksen, tietojen käsittelyn nopeuden, muistiosalta silloin, kun tarkasteltiin erikseen näitä vaativampia muistitehtäviä. No, mitä me myös havaittiin, nähtiin ryhmien välillä eroa eri elintavoissa. Muun muassa kasvisten käyttö ja liikunta oli interventioryhmässä kehittynyt suotuisammin kuin siinä kontrolliryhmässä. Ja sitten me ollaan hyvin alustavasti päästy pikkusen kurkkaamaan myös toimintakykyä ja liikkumiskykyä. Ja näissäkin nähdään pieniä muutoksia nimenomaan interventioryhmän hyväksi. Vaikkakin tutkittavat oli lähtökohtaisesti varsin hyväkuntoisia, kovin suuria toimintakyvyn vajeita ei ollut, mutta siitä huolimatta nähtiin, että 2 vuoden aikana
interventioryhmällä suoriutuminen kehittyi sitten paremmin. No kun tehdään satunnaistettuja tutkimuksia, niin pitää tietysti selvittää, että onko siitä jotain haittaa. Kaiken kaikkiaan tutkittavien kokemukset olivat hyvin positiivisia. He osallistuivat mielellään ja keskeyttämisprosentti oli pieni. Se oli noin 12. Ihan aavistuksen enemmän interventioryhmässä, ei kuitenkaan merkittävästi. Kun katsotaan haittoja, niin yhtä ainutta vakavaa haittatapahtumaa tutkimuksen aikana ei tapahtunut, mutta niin kuin näette, niin interventioryhmässä raportoitiin jonkin verran enemmän haittoja kuin konturiryhmässä. Nämä oli kaikkein yleisin haittavaikutus oli lievä lihaskipu, joka liittyi kuntosaliharjoitteluun. Että oli semmoinen ehkä aika hyväksyttävissä oleva ja odotettavissa oleva haitta. Tämmöisiä kovia haittoja oli yhtä lailla kummassakin ryhmässä. Hyvin vähän tapahtui kuolemia ja sitten sydäninfarkteja ja aivohalvauksia on seurattu rekistereistä ja näissäkään. Näitäkin on vielä varsin vähän. Tosiaan tämä oli ensimmäinen tämmöinen laaja ja pitkäkestoinen tutkimus, jossa pystyttiin osoittamaan, että kun aktiivisesti pyritään muokkaamaan elintapoja, niin sillä saadaan vaikutusta kognitiiviselle toiminnalle. Tämä on tämmöinen malli, jota tällä hetkellä kopioidaan aika monissa uusissa alkaneissa tutkimushankkeissa. Mutta me ilman muuta seurataan, ja on todella tärkeää, että seurataan näitä tutkittavia pidempään. Me ollaan arvioitu, että 7 vuoden seurannan kohdalla olisi tarpeeksi muistisairaustapauksia, jotta me pystyttäisiin sitten arvioimaan myös, että onko tämä interventio tehokas myös ihan sen muistisairauksen ilmaantuvuuden vähentämiseksi. Ilman muuta pitää selvittää kustannusvaikuttavuutta ja monenlaisia muitakin päätetapahtumia, sitä myös, että kuinka ne elintapamuutokset ovat pysyneet pidemmällä aikavälillä. Mutta mikä on sitten tulevaisuuden suunta? Toki Finger-tutkimus voi vastata joihinkin kysymyksiin, mutta ei tietenkään kaikkiin. Ja kansainvälinen yhteistyö on tietenkin se tie, mille pitää mennä. Tällä hetkellä me tehdään hyvin läheistä yhteistyötä 2 eurooppalaisen tutkimushankkeen kanssa, joilla on vähän erityyppisiä, mutta kummassakin kuitenkin tämmöistä monitahoista interventiota, jolla pyritään ehkäisemään muistisairauksia. Itse asiassa 2 viikkoa sitten tämä MAPT, ranskalainen MAPT-tutkimus raportoi kongressissa alustavia tuloksia, että sielläkin havaittiin samansuuntaisesti, että interventioryhmällä pientä hyötyä, kognitiivista hyötyä olisi ollut. Tuo Prediva-tutkimuksen tulokset tulevat tänä vuonna myöhemmin ulos. Mutta sitten on meneillään myös tämmöisiä yhteistyöhankkeita, joissa selvitetään muun muassa tämä Hatise-hanke on sellainen, jossa selvitetään sitä, että voisiko tätä elintapaohjausta antaa tietokoneen välitteisesti. Silloinhan se tavoittaisi tietenkin paljon enemmän ihmisiä. Ja se on sillä tavalla houkutteleva tietysti. Se on se nykytie, mitä pitää myös selvittää. MindAid-tutkimus on sitten taas semmoinen, missä viedään tätä vähän eri tutkimusryhmää. Että täällä on muistipoliklinikan potilaita, joilla on tämmöinen prodromaali Alzheimerin tauti. Eli semmoinen, ei vielä semmoinen selkeästi muistisairaus, mutta on näitä Alzheimerin taudin merkkiaineita jo olemassa ja selvitetään, että voisiko siinä vaiheessa annettavalla interventiolla olla hyötyä. No voidaanko niitä muistisairauksia ehkäistä? Meillä on paljon näyttöä riskitekijöistä, on tunnistettu monia muokattavissa olevia riskitekijöitä. Sitten on noita tutkimuksia, joissa on nähty, että esiintyvyydessä on tapahtunut muutoksia ja sitä on ajateltu, että se liittyisi nimenomaan muutoksiin riskitekijöissä. Sitten on näitä interventiotutkimuksia. Tarvitaan totta kai lisää näyttöä, mutta toisaalta kun katsoo näitä, ottaa huomioon nämä niin kuin tavallaan näiden kaikkien 3 pallon näytöt, niin kyllähän me aika paljon jo tiedetään. Ja ehkä niin kuin, kun mietitään niitä keinoja, jotka ehkä on aika samoja kuin monien muidenkin kansantautien saralta, niin ehkä nytkin olisi jo se aika, että voitaisiin jotain tehdä ja toimia. Muistisairauksen ehkäisyssä todennäköisesti keskeistä on se vaskulaaririskitekijöiden hyvä hallinta koko elämänkaaren ajan, viimeistään keski-iässä, mutta toisaalta sitten on näyttöä, että ei se vanhanakaan tai iäkkäämmässä vaiheessa tehdyt muutokset, niin kyllä niistäkin vielä voi hyötyä, vaikka se ehkä voi olla vähän pienempää. Ja monella tapaa aktiivinen elämäntapa, johon kuuluu terveellinen ruokavalio, riittävästi liikuntaa ja riittävästi sosiaalista ja älyllistä aktiivisuutta. Ihan tämmöisiä muutamia käytännön havaintoja, mitä me ollaan Fingerissä huomioitu, on se, että mikä ehkä on taustalla siinä, että tutkittavat
sitoutuivat näihin elintapamuutoksiin ja tähän ohjelmaan. Yksi avain on varmasti se ryhmätoiminta. Se motivoi sinne kuntosalille menemään, kun siellä on se tuttu ryhmä ja on sovittu, että mennään, niin mennään sitten yhdessä. Niin helposti ei tule jäätyä kotiin. Se, että voidaan yksilöllisesti räätälöidä, voidaan ottaa huomioon tutkittavien omat mieltymykset, omat tottumukset, mutta toisaalta myös sitten terveydentilan aiheuttamat rajoitteet. Pienin askelin siihen oikeaan suuntaan. Ja tietysti oma motivaatio ja se positiivinen palaute. Ei tietenkään kovin ryppyotsaisesti tehdä semmoista, ei ehkä kukaan jaksa pidemmällä aikavälillä siihen sitoutua. Ja yhteiskuntarakenteet tietenkin, että on helppoa tehdä terveellisiä ruokavalintoja tai löytää niitä liikuntamahdollisuuksia. Yhtenä ihan tämmöisenä käytännön työkaluna haluan vielä mainostaa tämmöistä omahoitopolut.fi-palvelua. Tässä yhdistyy kolmen kansantautiryhmän sydän- ja verisuonitautien, diabeteksen ja muistisairauksien tietoa yhdessä paikassa. Siellä on mahdollisuus tehdä riskitestejä näiden kaikkien sairauksien osalta, mutta sitten myös saada vinkkejä siihen, kuinka näihin riskitekijöihin voi vaikuttaa. Se on semmoinen työkalu, joka nyt on jo käytettävissä. Tämä on ihan viimeinen kuva. Eli ollaan todettu, että muistisairaudet on tärkeä kansanterveyshaaste. Se on haaste sille yksilölle, se on haaste hänen perheelleen, mutta myös yhteiskunnalle, terveydenhuoltojärjestelmälle, ja se on taloudellinen haaste. Mutta poliittiset päättäjät on myös heränneet tähän haasteeseen. Vastikään oli muun muassa Maailman terveysjärjestön tämmöinen ensimmäinen muistisairauksiin keskittyvä ministerikonferenssi, ja siellä tämä ennaltaehkäisy on nostettu yhdeksi tärkeäksi keinoksi, jolla voidaan hallita muistisairausepidemiaa. Mutta ilman muuta ei pidä unohtaa lääkehoitoa. Sitä kehitetään kaiken aikaa, vaikka pitkään aikaan ei olekaan markkinoille uusia valmisteita tullut, mutta se työ on toki hyvin aktiivista. Ja tähän haasteeseen vastaaminen on tietysti iso akateeminen ja teollinen ja poliittinen yhteisponnistus. Meillä Suomessa on olemassa kansallinen muistiohjelma, ja se on siitä varsin edistyksellinen, että tässä on aivoterveyden edistäminen nostettu ihan yhdeksi tämän ohjelman tämmöiseksi kulmakiveksi. Ja lopuksi mä haluan kiittää ensinnäkin meidän isoa tutkimusryhmää. Finger-tutkimuksen päätutkija on professori Miia Kivipelto. Meillä on tosiaan iso ryhmä, ihan Suomen huipputyyppejä tässä ryhmässä mukana, ja tietenkin pitää myös iso kiitos antaa näille tutkittaville ja tutkimushenkilökunnalle, joita ilman tämä ei tietenkään olisi ollut mahdollista. Kiitos teille, kun kuuntelitte. Kiitoksia, Tiia. Täällä ei nyt tainnut olla valmiita kysymyksiä, ja mulla on vähän oma lehmä ojassa, kun olen itse ollut tässä tutkimuksessa mukana, mutta kysyn nyt kuitenkin sinun mielipidettä siitä, että miten muistisairauksien ehkäisy pitäisi oikeasti tuolla kentällä sitten toteuttaa. Että pitäisikö meidän ruveta kehittämään samanlaisia ohjelmia kuin Dehkossa, että ihmisiä skriinataan ja sitten tehdään erityisesti muistisairauksien näkökulmasta jotakin, vai pitäisikö se olla integroituna kaikkeen sitä, mitä terveellistymisen kentällä tehdään? Kyllähän sen pitäisi olla integroituna siihen työhön, että ne keinot kuitenkin on varmasti monen riskitekijän osalta ihan samoja. Toki on pieniä eroja, mutta on myös semmoisia samoja piirteitä. Ja ehkä siinä on se asia, että toiselle ihmiselle se motivaatio voi löytyä siitä, että hän on motivoitunut siihen muistisairauteen, vaikka nyt ne sydänasiat ei kiinnosta tai näin. Että se on ehkä sen, niin kuin osa sitä pakettia, tämä muistisairausasia. Olisiko yleisössä kommentteja tai kysymyksiä vielä muistisairauksien ehkäisystä? Jos ei, niin kiitetään kovasti Tiiaa vielä.